puretaan tätä peliä vähän osiin. Siinä sattui ja tapahtui kaikenlaista. Alussa näytti siltä, että tämä peli menee ohi, mutta hurja nousu lopussa, mutta se ei aivan riittänyt. Ei, Tappara oli tosi tehokas alussa. Meilläkin oli siinä hyvät vaiheet ja sitten heidän tehokkuus niin kuin vähän tylsytti meitä ja tuskastutti meitä. Sitten totta kai, kun me saatiin tuohon kolmannen erään alkuun toi ylivoimalla toi kavennusmaali, niin joukkue sai siitä energiaa ja hienosti näytti sitä luonnetta, mitä monta kertaa tänä vuonna on näyttänyt, että loppuun asti urheilun perusarvoja yritän loppuun asti. Ja tällä kertaa se ei ihan riittänyt ja nyt vaan ei mitään, taistelu jatkuu. Game 6 Tampereella ja niin kuin sanoit, vähän kaksijakoinen peli, että lopun ansiosta meille jäi kumminkin semmoinen usko omaan tekemiseen taas tietyllä tavalla heräs henki uudestaan. Niin, nimenomaan mitä arvoa annat sille, että tavallaan se peli ei täysin mennyt ohi kolmannessa erässä erittäin vahvaa tekemistä? Ei, siis juuri tästä on kysymys, että kun peli kestää se 60 minuuttia ja momentumit vaihtelee ja yksi maali antaa hirveästi energiaa, niin nähtiin, että pystytään haastamaan Tappara silloin, kun vaan kaikki 5 pelaajaa koko ajan osallistuu ja pelaa, liikkuu ja pelaa sillä tavalla vaistoilla, niin silloin meillä on mahdollisuus. Miten kommentoit sitä tämän pelin alla parikin poissaoloa Jasse Ikonen ja Jani Hakanpää? Miten se näkyy teidän tämän illan ottelussa? No Jani tietysti ollut meille iso pakki koko kauden. Totta kai häntä on mahdoton korvata, mutta mun mielestä nämä paikkaajat, jotka tänään tuli kehään, niin erinomaisesti onnistui ja joukkue ei kumminkin aina enemmän kuin se yksittäinen pelaaja, eli joukkueena mennään ja Jesse Koskenkorva ja toi Aleksi Mäkelä niin loistavasti debyytti näihin playoffeihin.